Tässä videossa mä näytän, miten sileä taite taitetaan ja samalla päätellään neulomalla. Päättely aloitetaan, kun taitetta on neulottu 2 kertaa tämä valmiin taitteen haluttu pituus. Taite taitetaan kääntymään työn etupuolelle, ja jotta saadaan tämä samalla kiinnittymään paikoille, ettei tarvitse ommella myöhemmin, niin täältä taitteen ensimmäiseltä kerrokselta nostellaan yksitellen silmukoita vasemmalle puikolle. Eli taitan resori 2 kerroin ja nostan ensimmäinen nurja silmukka vasemmalle puikolle näin. Neulo 2 silmukkaa seuraavaksi ihan tavallisesti yhteen. Eli nostettu silmukka ja puikon ensimmäinen silmukka. Sitten toistetaan sama uudestaan. Eli nosta seuraava nurja silmukka taas vasemmalle puikolle. Ja neulo 2 silmukkaa oikein yhteen. Koska tämä on samalla päättelyreuna, niin seuraavaksi nostetaan oikean puikon toinen silmukka ensimmäisen yli. Näin. Nosta taas seuraava nurja silmukka vasemmalle puikolle. Ja neulo 2 silmukkaa oikein yhteen. Nosta taas oikean puikon toinen silmukka ensimmäisen yli. Ja tätä samaa jatketaan kerros loppuun, eli koko pääteltävän reunan mitalta. Ja kutakuinkin tältä näyttää sitten valmis reuna. Taitteen reunaan tulee kulkemaan tommonen silmukkaketju.